No niin, huomenta. Otetaan muutama kommentti renkaiden eilen julkistamasta raportista. Se tuloksessahan ei ollut hirveästi lisää informaatioarvoa suhteessa siihen, että yhtiö antoi tuossa tulosvaroituksen ja ennakkotiedot tuosta Q3-tuloksesta jo tuossa jonkin aikaa ennen eilistä Q3-raportin julkaisua. Ja siinä mielessä informaatioarvo oli kohtuullisen matala, mutta tosiaan merkittävästi tulosvaroitusta edeltäneistä ennusteista, niin raportti toki jäi. Suurin pettymys tuli tuolta henkilöauton renkaista. Myöskin raskaat renkaat jäi jonkin verran markkinoiden odotuksista. Ja molempia segmenttejä vaivasi Q3:lla se, että jakelijoiden varastot oli pikkasen koholla ja sitä myöden sisäänmyynti oli sitä myöden heikkoa. Mitä tulee nyt sitten lähiajan näkymiin, niin ainakin itse suhtaudun näihin lähiajan kysyntänäkymiin niin edelleen kohtuullisen varauksella tuolla henkilöautorenkaissa, niin tietysti talvisesonkin on Pohjoismaissa käynnistynyt ja jakelijoiden ulosmyynti sitten käynnistynyt. Siinä mielessä varmaan jossain kohtaa ensi vuotta päästään kyllä jo paremmasta tilanteesta liikkeelle, mutta Keski-Euroopassa vielä talvisesonkin ei yhtiön kommenttien mukaan ole kovin voimakkaasti alkanut ja sitten varmaan ainakin vielä Q4:llä jakelijoilla lienee vähän turhan paljon renkaita varastossa. Ja mitä tulee sitten muihin asioihin, niin tietysti tämä toimituskyky, mikä on yhtiöllä yksi tämmöinen keskeinen ongelma tällä hetkellä, niin siinä nyt ei mainittavaa parannusta lyhyellä aikavälillä vielä ole tulossa. Ja tehtaalla suunnitellut kapasiteetin lisäykset, niin ne on nyt jo tehty. Pohjois-Amerikassa Daytonin tehtaalla sitten sen on määrä päästä täyteen vauhtiin ensi vuoden H2:lla. Ja sitten on tietysti tämä Romanian tehdas, mikä on parhaillaan rakenteilla. Se on edennyt täysin suunnitellusti ja aikataulussaan toistaiseksi, että siinä ei mitään negatiivisia yllätyksiä ole nähty. Ja sen tehtaan on määrä aloittaa kaupallinen tuotanto vuonna 2025 ja täysi höyry pitäisi olla päällä sitten vuonna 2027. Ja kun tuo kapasiteetti tuosta vuosien varrella asteittain kasvaa, niin myöskin yhtiön kannattavuuden pitäisi asteittain sieltä tämän vuoden alhaisilta tasoilta lähteä parantumaan. Ja täyspotentiaali kannattavuudessa ja myynnissä tietysti ulos mitataan vasta sitten vuonna 2027. Siinä mielessä tämä on pitkän aikavälin keissi tällä hetkellä tämä Nokian renkaat ja sijoittajan pitää tehdä tässä vähän valintaa sen puolesta, että katsooko mieluummin lähivuosia, jolloin toimituskyvykkyys on vielä rajallinen vai katsooko sitten sinne vuoden 2027 tilanteeseen, jossa kapasiteetti on nykysuunnitelman mukaisella tasolla. Mutta toistaiseksi kapasiteetin rakentaminen, uudelleen rakentaminen etenee suunnitellusti. Eli näin lyhyesti Nokian renkaista.